Amen. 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 Hän meissä ja me kaikki yhdessä käteen pitää elämää Jumalassa. Mm. Eikö se ole ihmeellistä? Amen. Ei sitä oikein käsitä tässä alhaalla maankäytöllä kuitenkin. Se on kuitenkin totuus. Johan niin. Juuri Dios. Katsotaan, mitä kuunnellaan tänne alhaalla. Mitä se on, kun ollaan hyvä Jeesus? Thank you.
olisi tällainen. Tämä on ihan hyvä. Joo, pärjää.